Laitoksellahan ei ole aiemmin ollut tätä varallaolojärjestelmää, eikä näytä suunnitelman mukaan olevan tulevaisuudessakaan. Varallaolojärjestelmällä olisi tullut huomattavasti halvemmaksi näillä alueilla kuin mitä pelastuslaitos on laskenut. Ja onko todellinen tarve muuttaa tuota Kiimingin sairaankuljetus 24/7 yksiköksi vai onko tarve lähtenyt pelastuslaitoksen tarpeesta? Olisi ollut järkevämpää tässä taloustilanteessa järjestää yli Kiimingin ja yli yksiköt nykyisen, siis tämän vuoden 2012 mallin mukaisesti, koska silloin korvaus, jonka kaupunki on maksanut, olisi karkeasti 3 yksiköstä noin 600 000 euroa per vuosi. Hyvinvointilautakunnan toimintasuunnitelman sivu 46 toimintaympäristöanalyysissä kirjoitetaan, suunnitellun palvelutason korkea kustannus edellyttää sairaanhoitopiiriltä uutta harkintaa ensihoidon palvelutasosta. Näin siellä kirjoitetaan. Palvelutason näennäisen noston kustannusvaikutus on arvioitu arvioitu olevan Oulussa vähintään plus 4,5 miljoonaa euroa vuonna 2013. Mitä se tuleman pitää vuonna 2014-2015 ja niin edelleen, jos tällä muotilla jatketaan. Sosiaali- ja terveystoimen järjestäminen ja rahoitus tarvitsee Suomessa joka tapauksessa pikaista uudistamista. Onko nykyhallituksella tarkoitus muokata nykyisiä sairaanhoitopiirejä, jolloin perusterveydenhuolto ja tämä perussairaanhoito olisivat uusien suurkuntien vastuulla? Tästä seuraa suuri pula ammattilaisista ja suuret investointitarpeet. Jos noita anestesialääkäreitä ei riitä nytkään, niin miten niitä riittää sairaanhoitopiireihin, miten niitä riittää peruskuntiin tulevaisuudessa? Ja kun julkisella puolella ei riitä osaajia, se avaa portit Mehiläisen ja Medvanin kaltaisille kansainvälisille lääkefirmoille ja lääkärifirmoille vallata nämä Suomen sote-markkinat. Mielestäni tärkeimmät palvelut pitäisi palauttaa valtion ja maakuntien hoidettavaksi. Silloin ne voitaisiin toteuttaa saman periaatteen koko maassa. Nyt pitäisi myös tavoitella sellaista lähidemokratian muotoa, joka olisi osa kunnan normaaliorganisaatioa ja samalla vahvistaisi omatoimisen tekemisen demokratiaa. Juha Hännistä tuossa lainatakseni, Juha sanoi, että kylät ja kyläläiset tuntevat kuuluvansa Ouluun, kun tätä lähidemokratiaa muokattaisiin ja jatkettaisiin, on kyllä samaa mieltä. Itse sanoisin, että toisin sanoen määrättäisiin kuntalaissa kunnat toteuttamaan tätä lähidemokratiaa erityisen lähidemokratian lautakunnan kautta. Hyvä esimerkki on tuolla Rovaniemellä, jossa on ollut yksi tämmöinen aluelautakunta ja nyt he aikovat siirtyä 5 lähialuelautakuntaan. Eli tällä elimellä olisi muun muassa oma budjetti, päätoiminen tai päätoimisia viranhaltijoita sekä toimivaltaiset tehtävät. Ja kyllä se on aika tosiasia se, millä Rovaniemellä on ollut toimiva systeemi, että tosiaan siellä on ollut henkilöstö, jotka niitä asioita valmistelee ja esittää siellä aluelautakunnassa, että se ei ole pelkästään jäänyt rahan vaikutukseen. No rahat tuolle lautakunnalle koottaisiin kunnan nykyisen budjetin sisältä niin sanotuista aluetehtävistä. Niitä esimerkiksi olisivat sote- ja lähipalvelut, kyläkoulut, tierahat, omatoimirahat ja hankevaraukset ja vastaavat. Rovaniemellä jopa se aluelautakunta tällä hetkelläkin jo päättää koulun lakkauttamisesta ja uuden koulun perustamisesta. Eli konkretiaa sieltä kyllä löytyy. No osa budjetista pitäisi kohdistaa paikallisten lähipalvelujen ylläpitoon osa selkeisiin kehitystehtäviin ja hankkeisiin, ja näin syntyisi pysyvä paikalliskehittämisen pöytä, mitä tuo Juha Hänninenkin tuossa perään kuulutti. Solidaarisuutta tarvitsee nimenomaan kaupungista loitolla oleva maaseutu, myös Uudessa Oulussakin. Se tarvitsee vierelleen muutakin kumppaneita kuin toisen köyhän. Pelkona maaseudulla on, miten jättikunta suhtautuu syrjäkulmiinsa. Hyvä ystävä, haluaisitko sinä, että Oulun koulussa tarjottaisiin lähellä kasvatettuja juureksia ja lähellä tuotettua lihaa? Haluaisitko, että palvelutaloissa olisi tarjolla lähialueen viljasadosta leivottua tuoretta leipää? Meidän on syytä käydä arvokeskustelu siitä, millaista ruokaa julkisen palvelun pitäisi tarjota. Erityinen valta ja vastuu on heillä tai meillä.
jotka päättävät ja päätämme, minkälaista ruokaa Oulun kaupungin omistama Oulun serviisi tarjoaa. Liikelaitos valmistaa joka päivä noin 40 000 ateriaa asiakkaalle. Raaka-ainehankintojen kilpailutuksesta vastaa Oulun konttorin hankintapalvelu. Tosiaalisesti tällä hetkellä vain 15% tuosta on lähiruokaa ja ainoastaan 35-36% on kotimaista elintarvikkeita, mikä käytetään. Ehdotan, että uusi Oulu julistautuu jossakin vaiheessa lähiruuan mallikaupunkiksi ja näin suuren volyymin vuoksi Oulu voisi olla lähiruuassa julkisen talouden suunnan näyttäjänäkin. Lähiruoka on paitsi eettinen ja hiilijalanjälkeä pienentävä valinta, myös taloudellisesti järkevä. Suosimalla lähellä tuotettua ruokaa tuomme maaseudun elinvoimaa. Samalla kohenee myös lähialueen työllisyys ja talous. Ja ei aivan pieni vaikutus ole tuolla meidän Maikkulan meijerilläkään, sillä tällä hetkellä työskentelee 300 henkeä suoranaisesti. Se kerää Oulun kaupungin alueelta 12 miljoonaa litraa maitoa ja tästä maakunnasta ja naapurimaakunnasta vuodessa noin 600 miljoonaa litraa maitoa. Ja sen välillinen työllistävä vaikutus, mitä se on, sitä voisi verrata tuon logistiikkaliikenteen suhteen, että joka tunti siellä se 5-6 autoa pyörähtää meijerissä ja lähtee pois, eli se on samaa tahtia kuin tuolla turvevoimalassa tuodaan turvetta ja haketta sinne. Eli se työllistävä kerrannaisvaikutus on kyllä valtava. No, tällä lähiruokamyönteisellä asenteella luomme edellytyksiä uudelle yritystoiminnalle tilanteessa, jossa uutta Nokiaa ei kuulkaa ole näköpiirissä. Nuorisotyöttömyyttä ei voiteta työllistämistempuilla, vaan yrittäjyyteen kannustamalla. Pienetkin elintarvikealan yritykset voisivat olla tässä avainasemassa. On myytti, että tuotteiden kilpailutuksia ohjeistava hankintalaki estäisi lähiruuan käytön lisäämisen tässä suurtalouskeittiössä. Ruoan ja raaka-aineiden kilpailutuksessa on mahdollista ottaa huomioon esimerkiksi toimitusajan tai säilymisajan kriteereitä. Niin kuin äsken, jotka kerkesi käydä syömässä, niin kyllä siellä ruotsalaisen Arlan maitotaloustuotteet olivat päällimmäisenä tarjolla ja ei Oulun meijeri siinä kilpailutussa ollut nyt tässä pari kuukautta sitten pärjännyt. Harmi vaan. Hallitusohjelmassa todetaan, että pienyritysten ja lähiruuan tuottajien mahdollisuuksia osallistua julkisten hankintojen kilpailutuksiin pitää parantaa vahvistamalla päättäjien hankintaosaamista, siis meidän hankintaosaamista. Tähän junaan tulee Oulunkin nyt hypätä. Strategiatyö alkaa kaupungissa vuoden 2013 alussa ja lähiruuassa tarvitaan strategiatason päätös Oulun kaupungissa. Onnistunut lähiruokapolitiikka ja kotimaisten elintarvikkeiden käyttäminen vaatii pitkäjännitteistä yhteistyötä virkamiehiltä, päättäjiltä ja kuin tuottajilta. Selkeä poliittinen sitoutuminen lähiruokaan on tämän työn ensimmäinen askel. Mikko Raudaskoski tuossa pohti tuota Viinivaaran tilannetta ja taisi sanoa, että ei sitä tarvita minun mielestäkään, sitä ei tässä tilanteessa tarvita. Kannattaisi näin luontoa vaalien ja ajatellen myös harkita sitä, että missä tuo imuputki tällä hetkellä, mistä Oulujoesta vettä otetaan, niin se on. Ja siirrettäisiin se tuonne Montanvoimalaitoksen, eli yläjuoksulle päin, niin siinä olisi yksi semmoinen eteenpäin viemä keino. Samoin toinen juttu olisi, että suurennettaisiin noita syöttöputkia, mitkä tällä hetkellä tuolta naapurikunnista tuovat vettä tarvittaessa tänne, että jos 110 putkella sieltä tuodaan tällä hetkellä, niin suurennetaan se vaikka 300. Ei tehdä kuitenkaan sitä, että niin kuin Viinivaaran ottoon on suunniteltu peräti 900 putkella, eli 90 senttiä halka siellä olevalla putkella yritettäisiin tuoda sitä Viinivaarasta olevaa vettä. Siellähän mieskin mahtuu jo konttaamaan, niin siitä sen ymmärtää, että kuinka valtava vesimäärä sieltä aiotaan ottaa, mutta toivottavasti tähän ei koskaan mennä. Sitten lopuksi tuosta taloudesta. Täälläkin uutta valtuuston jäseniä on, niin kyllä tietyllä tavalla aina verrataan kuntaa ja kaupunkia siihen naapureihin ja koko maakuntaan, niin tietyllä tavalla vaikka meillä täällä Oulussa
No, toimintamenot kasvaa hurjaa vauhtia ja velanotto kasvaa, mutta niin, kyllä se tuo, sanotaanko tuo tuloveroprosentin tuotto on aivan jotakin muuta kuin monessa muussa Pohjois-Suomen kunnassa. Meillä tuloveroprosentti on tällä hetkellä se 19 ja sen efektiivinen tuotto, mikä tosiaalisesti kolahtaa kunnan kassa, on 15%. Eli siinä on se 4% käppi. Otetaan esimerkiksi tuo Pudasjärven kaupunki, siellä on tällä hetkellä 20,50 tuo tuloveroprosentti. No, kunnan kassaan kolahtaa siellä 12,50%, eli siinä on 8% käppi. Sitten ihmetellään, että no miksi se tuokunta ei pystykään järjestämään tätä palvelua, miksi se tuokunta ei pysty järjestämään. Ja nämä on ainoastaan ja vain valtion toimien vaikutuksia kunnan talouteen. Eli on nostettu ansiotulovähennyksiä, tulohankkimisvähennyksiä, ja sen vaikutus sitten on tähän ollut se, että toinen kunta, se vaan on tämä käppi näin iso ja toisella sitten se on pienempi. Että ei meillä siinä suhteessa, tämän suhteen ole Oulussa hätää, jos ajatellaan tätä tuloveroprosentin efektiivistä tuottoa. Kannattaa muistaa nämäkin, vaikka näin synkkänä aikoina ollaan. Mutta kiitoksia. Kiitoksia. Ja valtuutettu Takkula seuraavaksi. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Osallistuin kuukausi sitten Jyväskylässä lastensuojelun perhehoidon isoon valtakunnalliseen seminaariin, jossa semmoinen 17-vuotias tyttö, ollut noin varmaan 10 vuotta huostaan otettuna, käytti hyvin puhuttelevan puheenvuoron. Ja ehkä kaikkein puhuttelevin siinä puheenvuorossa oli se, kun hän kertoi, että miettikääpä itse kohdallenne, onko hääviä olla vuodesta toiseen kaupunkien ja kuntien ongelmallinen sosiaalinen menoerä. Ja tuossa hänen puheenvuorossaan kyllä oli paljon muutakin puhuttelevaa. Esimerkiksi se, että häntä oli siirretty 7 kertaa laitoksesta toiseen, ja nämä siirrot oli tapahtuneet hänestä riippumattomista syistä. Mä ajattelen, että me ollaan tänä vuonna tässä meidän budjetissa oltu aika ison asian äärellä, vaikka kyse ei itse asiassa koko budjetissa ole edes kovin isoista summista. Eli semmoisten inhimillisten asioiden äärellä, jota me voitaisiin kaikella tavalla ennaltaehkäistä, jos meillä on siihen tahtotilaa. Ja mä ajattelin, että tänä vuonna tämä tahtotila kerrankin toteutui. Ja heitän vähän piikkiä vähän menneille kausille ja ajattelen, että me ollaan niin kuin pikkulusikalla annettu ja kauhalla maksettu useita vuosia kalliita menoeriä inhimillisestä kärsimyksestä. Kuntien on ollut tapana vuosikymmenten varrella, kun talous on heikentynyt, niin vähentää sieltä, mistä ei missään tapauksessa pitäisi vähentää. Ja näitä on esimerkiksi olleet aikanaan kodinhoitoapu, jota ei tänä päivänä sillä nimellä kutsuta, mutta aikanaan, muistan 90-luvulla, sitä vähennettiin joka puolella Suomea. Toinen on ollut monia näitä omaishoitajien ja muihin liittyviä asioita, jotka ei ole lakisääteisiä. Sillä on tehty iso virhe. Joku tässä viittasi, oliko se Anne, siihen, että joku kunta oli sanonut näin, että heillä ei ole enää varaa muuta kuin lakisääteiseen. Eli tämä on ollut sitä sokeaa toimintaa, ja sitä lakisääteistä on maksettu useissa kunnissa ja kaupungeissa todella kalliisti. Tuossa keväällä oli opetuslautakunnan seminaari, jossa julkaistiin tämä, että leikataan Oulu lisää. Ja täytyy sanoa, että ainakin minun henkilökohtainen reaktio oli aika voimakas, ja käytinkin siitä puheenvuoron, että onko nyt niin, että kun sote-puolelta siirrettiin opetuksen puolelle tai sinne nykyiseen SIKUun, tämä muun muassa tämä Oulu-isän asia, niin tämä oli helppo tapa ratkaista opetuspuolen rahamenot. Ja jos me mietitään, mitkä seuraamukset näillä asioilla on, niin näitä helppoja tapoja me voimme aina ratkaista isoja asioita niillä, mutta teemme pitkällä aikavälillä isoa hallaa. Kaikenlaiset teoriat puoltavat sitä, että perheitä pitäisi tukea varhaisessa vaiheessa ja lasten kiintymystä omiin vanhempiinsa. Sitä ei voi millään rahalla mitata.
Toinen asia on mun mielestä tämä ennaltaehkäisevä perhetyö. Muistan vuosia, kun me ollaan lisätty tuolle terveydenhuoltoon 2 työntekijää. Miettikääpä meidän kaupungin kokoa ja perheiden määrää tässä kaupungissa. Jos muistan oikein, Kirsti Ylitalo-Kataisto tuossa budjettiseminaarissa näytti meille perhetyön tulevia suunnitelmia, niin jos en muista väärin, oli se 12 000 perhettä ihan potentiaalia, jotka tarvitsevat arkeensa erilaista apua ja tukea. Me ei voida sulkea tältä silmiä ja toivonkin, että jatkossa, kun tätä asiaa mietitään, ei pelkästään näiden sisäisten selvitysten ja palveluverkkoselvitysten kautta, mutta meidän täytyy tähän tulevina vuosina lisätä lisää henkilökuntaa. Yhden huostaanotetun nuoren sijoitus maksaa kuukaudessa, jos on laitossijoitus, 6 000 eurosta pahimmillaan 12 000 euroon. Laskekaapa sillä tämän rahan. Ei tarvitse olla kovinkaan iso matemaatikko, kun mietimme, että kuinka paljon ennaltaehkäisevää me pystymme näillä summilla hoitamaan. Joka tapauksessa meidän täytyy myös todeta, että lastensuojeluakin täytyy järjestää silloin, kun se on lapsen edun mukaista, mutta hyvin paljon voidaan vaikuttaa siihen ennaltaehkäisevästi. Mä annan positiivista palautetta kaupunginhallituksen jäsenenä budjettiriihelle. Se oli yllättävän positiivinen kokemus, kun ajattelee, että melkein suurin osa meistä on vielä outoja toisillemme ja tässä vasta opettelemme tuntemaan toisiamme. Tahtotila moniin asioihin löytyi hyvinkin helposti ja tämä keskustelu oli hyvin rakentavaa. Mutta me tiedetään kaikki, niin kuin moni tässä on todennut, että palveluverkko on meillä vielä vähän pimennossa ja tässä joku viittasikin siihen, että tässä budjetissa näkyy, että sitä palveluverkkoa on kuitenkin alettu ikään kuin toteuttamaan ennen kuin me päättäjät edes siitä kaikkea tiedämme, eikä emmehän tiedä oikeastaan juuri mitään. Ja tätä jäinkin pohtimaan monessa kohtaa, että mikä on poliittisen päättäjien ja virkamiesten tämä keskusteluyhteys. Mä oon osallistunut tuohon Huotari Anne puheenjohtajana tämän palveluiden järjestämisen toimikuntaan tässä Uuden Oulun rakentamisessa. Ja se oli erittäin mahtavaa työskentelyä ja siinä sai paljon tietoa ja laajasti tietoa asioista. Mutta me jäätiin ulkopuolelle sitten tätä palveluverkkoa ja tässä on minusta tapahtunut iso virhe. Kyllä päätöksentekijöiden olisi pitänyt olla mukana matkassa. Ja nyt kun me tuossa budjettiriihessä esimerkiksi omassa ryhmässäni, jos Riika lukuun ottamatta, niin nämä mieshenkilöt on kaikki näistä nykyisistä ympäristökunnista, niin joutuu itsekin ihan todella realistisesti keskustelemaan ja miettimään tätä koko Uuden Oulun rajojen sisään, että mitä tapahtuu. Ja ei turhaa minusta he kantaneet huolta siitä, että mitä tapahtuu esimerkiksi Haukiputaan terveyskeskukselle ja Jäälin alueen eri asioille. Että minusta oli tosi hyvä, että ne tuotiin sinne keskusteluun ja ihmeteltiin sitä, että siellä tapahtuu jo sellaista toimintaa, mitä palveluverkko päätöksessä pitäisi päättää. Eikä minun mielestä tämän tyyppinen yhteistyö pitäisi meidän tässä kaupungissa jotenkin ajaa yhdessä alas ja lähteä tekemään sellaista rakentavaa yhteistyötä päättäjien ja virkamiesten kesken. Mä ajattelin, että tämä palveluverkko sinne tulee ja se ei varmaan nyt ratkaise, vaan me joudutaan isoon töihin keskenämme. Mutta me ei voida pelkästään mun mielestä puuttua palveluverkkoon, mutta meidän täytyy miettiä myös meidän organisaatiota. Täällä on aika moni käyttänyt tänä päivänä kuvannollisia esimerkkejä. Ja mä nyt otan yhden kuvannollisen esimerkin, mitä monesti ajattelen, kun katson tämä meidän organisaatiota. Ja se on Satu Keisarin uusista vaatteista. Kuinka kauan meillä on varaa katsoa alastonta keisaria. Ja tämä on vähän rajusti sanottu, mutta olen itse virkamiehenä ja sosiaalityössä ja kyllä täytyy, olen monta kertaa tämän sanonut aikaisemmin vuoden 2007 jälkeen, niin kyllä täytyy sanoa, että ei ole helppoa aina ollut tehdä töitä. Ja ei ollut helppoa näiden meidän oululaisten eli kansalaisten näkökulmasta. Eli palvelujen järjestäminen on mennyt monimutkaisemmaksi. Ja sehän ei ole mun mielestä tämän kaupungin palvelun tarkoitus, vaan se, että me oikeasti kaupunkilaisille niitä järjestämme. Organisaatiossa on uskallettava tehdä sellaisia ratkaisuja. Ei ole hävettävää tehdä töitä asiakaspinnan äärellä.
Se on mun mielestä sitä, mitä juuri pitää tehdä. Ja sinne pitää tulla ne kaikki tuet. Ja me käytämme mun mielestä liikaa panostuksia organisaation sisäiseen ylläpitämiseen. Sitten me varmaan joudutaan miettimään tässä ensi vuonna kovasti näitä investointiasioita, mistä useammat on puheenvuorossa sanoneetkin. Mä oon ollut tuossa kaupunginhallituksen edustajana opetuslautakunnassa viime kaudella ja sitten edellisellä kaudella jäsenenä. Ja täytyy sanoa, että koulurakentaminen, siitä on keskusteltu hyvin paljon. Ja itse monen ikäisen kouluikäisen vanhempana niin täytyy sanoa, että koulun sisällöisistä asioista hyvinkin vähäisen. Eli lapset ja nuoret ei välttämättä mieti sitä, että minkä arkkitehdin piirtämä tukipilari heidän koulussansa on kallilla rakennettu, vaan sen, että mitä opetusta, minkälaisia opettajia, mikä se koulun henki on ja mitä siellä tehdään ja mitä he siitä saavat. Se on niin kuin se, mikä on lapsille tärkeää ja pitäisi olla meille vanhemmillekin. Nyt en tarkoita sitä, että meidän pitäisi ohittaa huonokuntoiset koulut ja muut, mutta kyllä me täytyy realistisesti katsoa esimerkiksi yläasteikäisten, ainakin omien nuorten mielipidissä on se, että he ihan hyvin voivat käydä koulua vähän kauempanakin kuin kilometrin päässä. Se rakentaa myös lasten itsenäistyyttä ja selviytymiskykyjä ja näinhän sitä on kautta aikojen toimittu. Ja näitä asioita mun mielestä pitää tarkastella. Kaupunginhallitus teki tutustumismatkan Kööpenhaminaan, tämä nykyisen Oulun kaupunginhallitus, kesäkuussa. Ja me tutustuttiin siellä minun mielestä semmoisiin hyvin tärkeisiin asioihin. Muun muassa uusiutuvaan energiaan, hyvinvointiasioihin ja sitten ihan tämmöiseen terveyden edistämiseen, eli pyöräilyyn. Tässä on yrittämisestä puhunut aika moni puheenvuoroissansa ja täytyy sanoa, että ainakin sillä matkalla sai kohdata sen, että miten arvostetaan paikallista yrittäjyyttä ja kilpailutetaan asioita niin, että tuetaan sitä paikallista yrittäjyyttä. Ja meillä on kyllä siinä kovasti mallin ottamista. Kyllä takavuosina aika paljon töitä Oulusta on valunut muualle ja muille yrittäjille. Ja mä tiedän moniakin kaupunkeja ja ainakin läheisten yrittäjien puheista. Esimerkiksi Turun seutu kovastikin panostaa siihen, että he oman seutunsa yrittäjyyttä tukevat. Sitten mä ajattelin tästä uusiutuvasta energiasta, että me ollaan menetetty täällä iso toimija, mutta meillä on vahva yliopisto-osaaminen ja tämän alan osaamista. Tuossa vaaliaikaa esimerkiksi Nokialta irtautuneita yrittäjiä ja yritysten perustajia lähestyi ja kertovat, että he ovat hyvin tyytymättömiä joltain osin myös kaupungin suhtautumiseen siihen, että miten he saavat omaa innovaatiotansa eteenpäin. Ja vähän sitä ääneen ihmettelinkin, että miten se voi olla, koska meillä on kuitenkin tämä uusi business ollut täällä toimimassa, mutta meidän täytyy olla nöyriä myös sille, että mitä meille kerrotaan ja antaa näille uusille innokkaille yrittäjille tilaa. Me tutustuttiin Kööpenhaminassa vanhusten ikäihmisten hyvinvointiin ja hoivahoitoon. Ja täytyy sanoa, että oli kyllä todella erilainen kulttuuri hoitaa näitä asioita. Me ollaan hirveän monella sektorilla hyvinvointipuolella tämmöisessä laitoshoitomuodossa. Vaikka me tutustuttiin laitoshoitoon, niin se ei todellakaan ollut sitä. Mun täytyy sanoa tämmöisenä evakkoäitin tyttönä, että siellä arvostettiin vanhuksia ja luotiin heille sellaiset olosuhteet, kun he olisivat olleet omassa kodissansa. Ja mahdollistettiin heille sitä, että he saisivat dementiasta ja monesta muusta sairaudesta johtuen myös käydä omassa syntymäpaikoissansa ja tutustua niihin ja palata niihin asioihin, jotka on heidän elämässä olleet tärkeitä. He ei puhuneet siellä mitään hoidon porrastuksista tai käypähoitosuosituksista, jotka alkaa tuntua jo välillä kirosanoilta. Uudenlainen niin kuin hoivakulttuuri on minun mielestä meidän tulevaisuuden hyvinvoinnin haasteita. Sitten haluaisin vielä mainita tästä pyöräilystä, että oli mielenkiintoista tutustua pyöräilyyn kaupungissa, joka on kuitenkin suurkaupunki meidän kaupunkiimme verrattuna, mutta meillä on olosuhteet kymmeniä kertoja paremmat, mutta meidän volyymi on huomattavasti pienempi.
Ja niinpä haastankin sen, meidät kaikki päättäjät tulevaisuudessa ihan tämmöistä ennaltaehkäisevää hyvinvointia miettimään, ja meillä on tälläkin saralla kaikki mahdollisuudet. Omalta osaltani olen sitoutunut kaupunginhallituksen budjettiin. Meidän ryhmästä varmasti tulee hyviä ehdotuksia, mutta niissä puitteissa, että ne eivät tätä meidän budjettianne heilauta, niin tulee niitä kannattamaan. Kiitoksia, valtuutettu Kolmonen. Ja sillä aikaa, kun hän kävelee tänne, niin kerron, että kun tässä vaihtuu varavaltuutettuja, valtuutettuja tulee ja menee, niin niitä en tässä kuuluta erikseen, mutta tämä sähköinen toteamisjärjestelmä ja toisaalta vielä sitten täällä kirjataan, niin kyllä kaikki kuitenkin tulevat kirjoihin ja kansiin. Ole hyvä. Niin, arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, hyvät ystävät. Tuo Anne-Mari sanoi, että hän on valmis siihen, että niihin asioihin, jos ne eivät lisää tätä budjetin loppusummaa, ja nyt mistä aion puhua, niin se ei lisää tätä budjetin loppusummaa. Mutta se, että aivan tähän alkuun haluan kertoa yhden tarinan. Nimittäin minä muutin tänne Ouluun paluun muuttajana viime elokuun alussa. Ja sitten vierailin lähiterveysasemalla. Se kokemus oli häkellyttävä. Sinne terveysasemalle meni ihan samalla tavalla niin kuin menin edellisessäkin kunnassa. Ja näin siinä virkailija istui, seli minuun, tietokonettaan näpytteli. Siinä koitin kohteliaasti rykiä takana, että hän hoksaisi, että täällä on muuten asiakkaitakin. Mutta hän jatkoi sitä työtään kaikessa rauhassa, ei antanut asiakkaan häiritä tilannetta, vaan teki hommansa ihan loppuun saakka. Mutta viimein hän sitten kääntyi. Ja se, mitä hän sanoi, ajattelin, että hän sanoi, että päivää. Mutta hän sanoi, mitä asiaa? Minä häkellyin siitä asiasta. En ollut siihen varautunut, että tällä tavalla otetaan vastaan. Koitin hänelle sitten soperilla, että mulla olisi tässä tämmöinen ampulli, voisiko hän pistää tämän rokotuksen mulle. Hän sanoi, että oottako varanneet aikaa? Minä, että en. Tänne ei tulla ilman ajanvarausta. Tuolla on numerolappu, menkää hakemaan sieltä numero. Minä olin yksin siellä terveysasemalla sillä hetkellä odottamassa. Mutta sitten se, että minä lähdin siitä pois, mutta en mennyt hakemaan sitä numerolappua, vaan käveli ulos. Kävi hakemassa piikin muualla. Se, että viereisessä ajatteli sitä, että se olisi tämä ollut minua, vaan ehkä ulkon muoto häirihti tätä virkailijaa, mutta kysymys ei ollut siitä. Nimittäin viereisessä luukussa oli minun vaimo. Hän oli saanut samanlaisen kohtelun. Hän tuli sieltä suurin piirtein samalla tavalla niin kuin minä, silmät pyöriäne, ja sanoi, että asiakaspalvelua kiitos. Se, että lisäksi mä koen ja kohtaan omassa työssäni ihmisiä, jotka tulevat vastaavien kokemusten kanssa terveysasemalta tai muuten hoivaa saaneina tai saamattomina. Se, että minä ajattelin tätä omaa kokemusta, että miksi minä sain tämmöisen kohtelun. Kun ajattelin sitä, että hymy, ystävällinen asiakaskohtaaminen, se ei aiheuta kustannuksia. Se on aivan ilmaista. Asiakas rajapinnassa, joka on virkailija, niin hän edustaa koko työyhteisöä. Hän edustaa sitä aivan täysillä.
Minä harrastan sivutoimisesti tämmöistä asiakaspalvelukouluttajana olemista ja työhyvinvoinnin kouluttajana. Yksi asia, mitä mä yleensä tämmöiselle asiakaspalvelukoulutuksessa oleville ihmisille sanoin, että sinä edustat koko sitä firmaa siinä, kun sinä kohtaat asiakkaan. Sinä oot kokonaan se firma. Ja ajattele, että niin terveysasemallakin ihminen, joka kohtaa asiakkaa, hän edustaa koko sitä firmaa. Tämä asiakaskohtelu minusta kertoi tämän ihmisen pahasta olosta. Mutta se kertoi myös naapurikopissa oleva ihmisen pahasta olosta. Töissä näillä ihmisillä ei ollut mukavaa. Se kertoi sitä. Mulla heräsi kysymyksiä, onko esimiehellä aikaa olla kiinnostunut työntekijän jaksamisesta? Keskittyvätkö he ihan oikeisiin asioihin, mitkä heille on tärkeitä? Täyttävätkö näiden esimiesten erilaiset palaverit heidän aikansa? Missä näiden aika oikein kuluu? Tuossa edellisessä kunnassa, jossa oli luottamushenkilönä, palveluvaliokunnan puheenjohtajana, niin siellä tuli vastaan nämä vastaavat asiat. Ja sitten kun kuulin joskus, että joku homma ei hoiju, niin patenttivastaus aina oli se, ei ole riittävästi henkilökuntaa. Henkilökunnasta tässä on puute. Kyllähän sitä tehtäisiin, kun olisi väkiä riittävästi, mutta mites tällä väkimäärällä oikein mitään tehdään? Näin ikääntyneenä alkanut oppia arvostamaan näitä vanhoja kansanviisauksia yhä enemmän ja kun on tullut myös elämän kokemusta. Entivanha oli sanonta, neuvoilla työt tehdään, ei väen paljoudella. Ymmärrän kyllä, ettei kaikkia asioita hoideta pelkästään hyvillä neuvoilla. Kyllä niihin ihmisiäkin tarvitaan, mutta ei se aina niin ole, että henkilöresursseja lisäämällä hommat hoituisi paremmin. Sosiaali- ja terveystoimi, ollaan tässä jo kuultu, miten paljon se haukkaa tästä meidän käyttötalousosasta. Laskin kalkulaattorilla tuossa, että sote-menot kaiken kaikkiaan erikoissairaanhoito mukaan luettuna noin 43% koko 1,3 miljardin käyttötalousmenoista. Se on suuri summa. Pienikin säästö niissä vaikuttaa paljon. Työhyvinvointiin tulisi kiinnittää huomiota. Aivan erityisesti tuolla sosiaali- ja terveystoimessa. Minä ilahduin kovasti, kun minä kuulin tuo Veikko Ervastin puhuvan myös työhyvinvoinnista. Ajattelin, että nyt puhutaan asiaa. Työhyvinvointi on semmoinen asia, josta minun mielestä ei koskaan puhuta liikaa. Mutta näen tuon työhyvinvoinnin hyvin laaja-alaisesti. Tehtävä oikeita asioita. Esimiestyö on siinä avainasemassa. Sekä psyykkinen ja fyysinen jaksaminen. Työ oikea organisointi ja niin edelleen. Ihmiset tekevät tuloksen mieluummin hyvällä mielellä kuin pahalla mielellä. Suoria säästöjä syntyy vähentyneistä sairaspoissaoloista. Ja siinä ajattelenkin nyt, että lisäys sinne budjettikirjaan tulisi sivulle 58, kohtaa 11.7. Siellä sivulla oleva ensimmäisen kappaleen jälkeen voitaisiin lisätä tämmöinen asia. Erityistä huomiota on kiinnitettävä henkilöstön jaksamiseen.
Ja sitten toisen kappaleen jälkeen voitaisiin kirjoittaa näin. Lisäksi asiakaspalvelussa toimiville tulee järjestää asiakaspalvelukoulutusta. Piste. Siinäpä se tuli sanottua. Valtuutettu Matila. Joo, arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Mulla on muutama muutosesitys tässä ja ne perinteisesti ei lisää kaupungin kustannuksia, vaan päinvastoin kaikki toteutuessaan tuovat kaupungin rahaa ja säästöjä. Mutta ennen kuin mä menen näihin, niin tässä on pakko kommentoida, että tuossa oli Anna-Mari Takkulan ja sitten Antti Huttu-Hiltosen hyvät puheenvuorot. Ja siellä kummastakin puheenvuorosta löytyi aika paljon tuttua, että mä itse Veikko Ervastin ja Erkki Pullisen kanssa, oliko se 2008 vuosi, kun tehtiin jo lähiluomuruuasta valtuustoaloite, ja se silloin jäi hallinnon rattaisiin, mutta nyt varmaankin kun kannatusta on monessa suunnassa, niin varmaan tämmöisetkin erinomaiset hankkeet vähitellen menevät läpi. Ensimmäisiä valtuustoaloitteita taisi olla mulle semmoinen, että ehdotin, että tässä valtuustossa luovuttaisiin lihan käytöstä päivällisellä ja käytettäisiin lähiluomu, kasvisruokaa ja paikkakunnan kalaa. Se asia taisi sillä kertaa jää kans hallinnon rattaisiin. Vielä ennen kuin mennään muutosesityksiin, niin mä kannatan, tuossa Veikko Ervasti käytti aikaisemmin oman puheenvuoron ja teki esityksestä Viinivaaran pohjavesihankkeesta, niin kannatan sitä, että se poistetaan tekstistä. Ja tässä on ihan kaupunginjohtajan alustuksesta alkaen ja monessa muussa puheenvuorossa, ryhmäpuheenvuorossa on tätä tiukkaa taloudellista tilannetta valiteltu ja korostettu, ja ei varmaankaan mielellään toivotakaan niin kuin tämmöisiä muutosesityksiä, jotka lisäisivät kustannuksia, niin tässä tosiaan tulee kolmelta eri sektorilta muutosesityksiä, ja kaikki toteutuessaan tuossa merkittäviä säästöjä. Lähtään tästä kalleimmasta liikkeelle, eli toimintasuunnitelma 2014-2015, eli koskee tätä Fennovoiman rakenteilla, tai ei se rakenteilla, vaan suunnitteilla, se vielä on vielä voidaan puhua, että se on suunnitteilla, mutta hanke, jolle kuolinkellot on soinettu pitkän aikaa, eli kaupungin johtaja ehdotti syksyllä, ja siinä tuli heti samassa imussa perinteisten puolueiden valtuustoryhmien puheenjohtajat matkaan siihen, että 20 miljoonaa euroa oltaisiin oltu siihen nakkaamassa, niin ehdotan että se kappale poistetaan ja sitä muutosesitys kannattaa Jenni Pitko. Sitten mulla on tässä on puhuttukin paljon terveysasemien tilanteesta ja tuossa äskeisessäkin puheenvuorossa kuultiin potilaan tai asiakkaan valtuutetun omakohtainen kokemus terveyskeskuksessa käynnistä. Mä itse tunnen lääkärinä varsin hyvin tämän nykyisen Oulun ja tämän ympäristön Oulun lähiseudun lääkäritilanteen ihan lääkäreitä ja luottamusmiehiä myöten. Monesti käyttänyt esimerkkinä Kempelettä ja Oulun Saloa, että siinä on Oulun Salo on meidän uusi liitoskunta ja Kempele naapurikunta, että siinä näissä kahdessa kunnassa on jatkuvasti ollut ihan älyttömän hyvä lääkäritilanne. Ei ole koskaan ollut mitään lääkäripulaa. Aina kun on ollut virka auki sinne, niin hakijoita on ollut paljon, erikoislääkäreitä yleensä. Vaihtuvuutta ei juurikaan ole.
Kempeleissä on perinteinen väestövastuu vesijärjestelmä, Oulunsalossa tämmöinen vapaa tai ei väestövastuu vesi, eli tässä itse tai monissa puheenvuoroissa jaellaan kaikenlaisia knoppeja, että ilta vastaanottua ja kaikkia muuta tämmöistä. Se ei millään tämmöisellä niin kuin poistu. Sen olisi kyllä varmaan hallitus, eduskunta ja lääkäriliitto ja kaikki ammattijärjestöt olisi niin kuin ratkaisseet sen, että hyvä työpaikka saa aina työntekijät. Oli se IT-alan työpaikka tai palvelualan työpaikka tai terveyskeskus. Että se on niin kuin hyvä pitää mielessä. Tämän edellisen valtuuston aikana aika monta puheenvuoroa käyttänyt, tai monessa puheenvuorossa maininnut nämä jatkohoitopaikat. Ja sehän on ollut yksi merkittävä kustannuserä Oulun kaupungille. Nyt tämä tilanne vähän muuttuu, kun Oulun kaupunki osti tämän Oulun seudun kuntoutussairaalan. Ja mäkin äkikseltään ajattelin, että sehän korjaa sitten sitä tilannetta, että nythän me ollaan, siis vanha Oulu on ostanut noin 100 jatkohoitopaikkaa päivässä. Ja mä ajattelin, että tämä nyt sitten korjaa sen, mutta tosiaankin, että kuntoutussairaalassa on vain 90 potilaspaikkaa, ja siitä nykyinen Oulu tai uusi Oulu käyttää 83, eli se loppujen lopuksi nettovaikutus ei tule olemaan kovin hirveän suuri. Eli jatkossakin me joudumme ostamaan jatkohoitopaikkoja. Diakonissa laitos ja ympäristökunnat on varmaan ne paikat sitten. Tässä mielessä tämä päätös lakkauttaa Haukiputaan terveyskeskus vuodeosasto, akuuttiosasto. Eli tämä on mulle hyvin tuttu paikka. Mä olin liki 8 vuotta siellä osaston lääkärinä ja se toimi hyvin. Oli jatkuva vastaanottovalmius. Otettiin, jos sieltä Oulusta tarjottiin potilasta aamupäivällä, niin me tunnissa järjestettiin jatkohoitopaikka. Eli siellä on kaikki valmiina, henkilökunta, paikat ja kaikki on valmiina. Tämä muutosesitys, jota Jenni Pitko kannattaa, niin koskee vain sitä, että Haukiputaan terveyskeskus ja vuodeosasto muutettava tarvittaessa akuuttiosastoksi. Eli nyt seurattaisiin, kun vuosi vaihtuu, että mitä meille käy että joudutaanko me ostamaan jatkohoitopaikkoja muualta. Eli paitsi on tämä kuntoutussairaala 90 paikkaa, niin meillä on myöskin kaupungin sairaala 170 paikkaa, mutta siinä on meidän jatkohoitopaikat. Oulun Salossa ja Kiimingissä ei ole omaa vuodeosastoa. Yli Iissä, joka on myöskin mulle tuttu paikka, on siellä ollut johtavana lääkärinä 2 vuotta, niin sielläkin on 10-12 paikkainen vuodeosasto, josta kannattaa pitää kiinni kyllä. Että tulee joku tämmöinen influenssaepidemia tai joku norovirus tai joku muu, että yhtäkkiä tarvitaankin jatkohoitopaikkaa, niin me ei kannata kyllä näitä ampua alas. Vielä ehkä tuommoiset faktat, ne kyllä näkyy tässä sitten, kun tämä kaikille jaetaan, niin omana tuotantona vuodeosasto hoitopäivä maksaa alle 200 euroa, ja kun se ostetaan erikoissairaanhoidosta, se maksaa ainakin se 500 euroa. Ja tuo, että vanha Oulu on ostanut ainakin 25 000 hoitopäivää per vuosi. Olettaisin, että Oulun Salo ja Kiiminki on ostaneet ainakin yhteensä 10-15 000. En tunne sitä ihan tarkkaan Sinikka Salolla tai jollakin muulla voi olla sitä tarkka tieto. Mutta mä arvioisin, että uusi Oulu ilman tätä Oulun seudun kuntoutussairaala-efektiä niin joutuisi ostamaan noin 40 000 hoitopäivää vuodessa. Kustannussäästö, eli tässä tosiaan ei tule mitään lisäkustannuksia, vaan tulee säästöjä, vaikea sanoa mutta haluan, että tätä seurataan. Toinen mun muutosesitys koskee myös, tämäkin on aika simppeliä kammaa, täällä on muitakin lääkäreitä kuin minä, mutta että ihan muutosesityksen otsikko kuuluu, että terveysasemilla tulee noudattaa valtakunnallisia käypähoitosuosituksia. Tässä pikkasen taustaa siihen, että esimerkiksi tasapainossa olevan verenpainetautipotilaan, diabetespotilaan tai sepelvaltimotautipotilaan, että häneltä otetaan taudin seurantaan kuuluvat laboratoriokokeet vain kerran vuodessa.
Ja kun sen hoito tai sairaus on tasapainossa, niin mitään vuosikontrollia lääkärille ei silloin tarvitse. Ja näin toimitaankin monissa paikoissa. On astmahoitajat, verenpainehoitajat, diabeteshoitajat ja niin poispäin. Eli tämmöisistä kaikista elementeistä se hyvä terveyskeskus muodostuu, että muokataan järjestelmällisesti ne työolot hyviksi sellaisiksi, että siellä lääkärit viihtyy ja muukin henkilökunta, ei suinkaan lääkäri tai ainoastaan, vaan se työpaikka on niin hyvä ja siellä on kaikkien ammattien osaajia. Mulla on itsellä kokemusta siitä ja mä vielä tuossa muutama kollegaa konsultoinkin, kun kerroin, että meillä on budjettivaltuusto ja tuun tämmöisen muutosesityksen tekemään ja puheenvuoron käyttämään, niin tämä on ihan täyttä totta, että edelleenkin on potilaita, siis terveitä potilaita, jotka haluaa otettavan laboratoriokokeita, siis kolesteroleja ja paastoveren sokereita ja PSA on muodissa ja kaikki tämmöiset, niin 4-6 kertaa vuodessa, että siinä ei niin mitään niin päätä eikä häntää. Eli tämmöiset potilaat täytyy ohjata sitten niin yksityispuolelle. Jos ne haluaa ottaa vaikka kerran kuukaudessa nämä kokeet, niin ottakoot, mutta sen täytyy tapahtua yksityispuolella. Ja tähän kuormittaa niin laboratorioita aivan mielettömästi ja tosiaan myöskin maksaa. Että tuommoisenkin ehkä voisi vielä vaikka Sinikka Salon kautta laittaa terveiset kaikille terveysasemille, että nämä on ihan hyvä kerrata kaikki tämmöiset pelisäännöt, että paljonko maksaa niin laboratoriokokeet. Ja alle 40-vuotiaan terveen ihmisen ilman merkittäviä sukurasitteita tai vakavia perinnöllisiä sairauksia ei tarvitse ottaa minkäänlaisia laboratoriokokeita, ellei hän ole sairas, ellei hän ole sen sairauden jonkun kuumesairauden tai infektion vuoksi hakeutunut lääkäriin. Eli pelkkää uteliaisuutta ei tarvitse ottaa perusverenkuvaa, nähdä, että onko se hemoglobiini 140 vai 150. Sama koskee myöskin näitä radiologisia tutkimuksia, niitä tulee määrätä vain perustellusti. Ei potilaan toiveista tai mielenkiinnosta. Tällainenkin fakta on tässä, että Suomessa tehdään röntgentutkimuksia enemmän kuin muissa Pohjoismaissa. Ja sittenhän tähän on onneksi nykyinen OYSin radiologian professori Osmo Tervonen ottanut jämäkän kannan, että sitä infoa tulee jatkuvasti, että nämä ei ole mitään niin kuin mehulasia tai karamelleja, että nämä on vaarallisia tutkimuksia. Monissa tutkimuksissa tulee mieletön määrä säteilyä, jotka altistaa esimerkiksi syövälle. Terveysasemilla tulee kerätä säännöllisesti tutkimuskäytännöt koko henkilökunnalle, ja nuorille lääkärille tulee olla kaikissa yksiköissä tukena kokenut lääkäri, jota hän voi konsultoida. Tässäkään ei ole keltään pois, vaan tämä on niin kuin toiminnan tehostamista, tehokkuutta, ja mä joskus puhunkin, että ilmat sieltä, täältä ja tuolta, niin niistä syntyy sitten niin kuin suurempi summa. Arvioisin, että säästöjä tulisi 500 000 euron molemmin puolin. Tuo terveyskeskusmaksu, mikä Helsingissä jäi pois, niin ja Anne Huotari taisi siitä mainita, että sekään ei ole ihan tuommoinen yksiselkoinen juttu. Mehän tiedetään, että aktiiviset, kovaääniset potilaat käyttää hirveän paljon terveyspalveluita, ja ne vie ajat sitten näiltä hiljaisilta, että tässäkin tuohon äskeiseen vielä voisin täydentää sen, että no se liittyy siihen käypähoitoon, että vuosikontrollissa, siis tasapainossa olevan taudin vuosikontrollissa saatetaan käydä 2-3 kertaa, eli aktiivinen, kovaääninen potilas vie sitten hiljaiselta potilalta lääkärin ajan. Mutta sitten tämä kolmas muutosesitysala on tämä, liittyy yhdyskuntalautakuntaan 11.9, sivu 65, eli tähän liikenteeseen. Mä oon tästä puhunut aikaisemminkin, ja osa näistä asioista lienee teknisessä lautakunnassa käsittelyssä. Kaikki muutosesitykset toteutuessaan tuo säästöjä, ja kaikki muutosesitykset toteutuessaan myöskin parantaa Oulun kaupungin viihtyvyyttä ja ilmanlaatua, eli liikennehän on Oulun kaupungin suurin ilmanpilaaja. Eli
Ja tuossa muuten tuo jäi mainittamatta, Maarit Sihvonen oli tuon terveysasemilla, tulee noudattaa muutosesityksen kannattajia. Ja tässä on Janne Hakkarainen, eli maksullisen pysäköinnin aikaa jatketaan seuraavasti arkisin 6-20, lauantaisin 6-18 ja sunnuntaisin ja pyhinä 6-18. Kustannusvaikutus vähintään 250 000 € vuodessa. Monet kaupungit on eteläsuurkaupungit ja jotkut länsirannikon pienkaupungit on tämän ja taikka näitä muita asioita jo toteuttaneet ja saaneet, kun Kokkolakin Keski-Pohjanmaassa kirjoitti, että oli tullut satoja tuhansia euroja ylimääräistä. Seuraava muutosesitys koskee liikennettä myöskin, Janne Hakkarainen kannattajana. Pysäköintimaksun nostaminen eurolla per tunti. Ja tuossa jonkun valtuutetun kanssa, äsken taisi olla Ville Vähämäki kanssa puhuttiinkin, että tässä varmaan olin kovasti alakanttiin arvioinut tuon kustannusvaikutuksen, että kun mä sanoin, että 200-250 000 € vuodessa, että se kyllä, jos se nostettaisiin niin kuin, että eurolla per tunti maksajina me hyväosaiset, joilla on autot ja muut, että taaskaan ei oteta keltään pienituloisilta tai muilta, niin varmaan se 500 000 € paremmalle puolelle menisi. Seuraava muutosesitys kannattaa Janna Hakkarainen, eli virhepysäköintimaksun nostaminen 10-20 € suurkaupunkien tapaan ja kustannusvaikutus vähintään 250 000 tulot per vuosi. Sitten taas sama asia, Jenni Pitko kannattajana, pysäköinnin valvojan palkkaaminen, eli pysäköinnin valvoja tienaa palkkansa kertyvillä virhepysäköintimaksuilla ja moottoriajoneuvojen tyhjäkäytöstä kertyvillä sakkotuloilla, että kustannusvaikutus ainakin se 250 000 per vuosi. Ja edelleenkin sama aihe ja kannattaja Veikko Ervasti. Moottoriajoneuvojen tyhjäkäytöstä aletaan sakottamaan, että poliiseillahan on Oulussa valitettavasti yksi syksyn tehokampanja on, että valottomat polkupyöräilijät kuriin, mutta nyt olisi paljon tärkeä asia sekin, koska valoton pyöräilijä vaarantaa henkensä ja muidenkin terveyttä, niin että aletaan sakottamaan moottoriajoneuvojen tyhjäkäytöstä. Tämä oli ennen vain talviajan ongelma, mutta nyt kun on autossa ilmastointilaitteet, niin se voi melkein sanoa näin, että kesäaikana autojen tyhjäkäyttö on yleisempää kuin talvella. Eli sillähän on tuommoinen lakisääteinen aikarajoitus, että 4 minuuttia tai 2 minuuttia ulkoilman lämpötilasta riippuen. Tämä viimeinen on, että Maarit Sihvonen kannattaa tätä ilmaisen pysäköinnin lopettaminen ydinkeskustan alueelta, mutta veteraanien ja P-luvalla pysäköivien oikeus ilmaiseen pysäköintiin säilytetään. Eli tässähän on vielä tässä ydinkeskusta-alueella joitakin paikkoja, joissa on ilmainen pysäköinti. Ja tässäkin on tämä arvioitu tulo kaupungille vuosittain se 4 miljoonaa. Että jos mä nämä kaikki lasken yhteen, niin kyllä sillä lähellä 25 000 000 € päästään. Että kuuliko Matti Pennanen, että jos kaikki valtuutetut tekee samanlaisia säästöjä, niin me saadaan pysytään budjetissa. Kiitos. Valtuutettu Harju, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Nyt on tapahtunut suuri muutos Oulussa, kun kuntaliitoksen myötä kanta-Oulu rikastuu samalla 4 uutta lähialuetta. Tämä on erittäin hyvässä hengessä tehty. Ja toivottavasti ja aivan varmasti se myös jatkuu tässä hengessä. Ja me nähdään tällaisena isona yhtenä kokonaisuutena ja tämän. Ja
Palvelurakenteiden tarkastelu on edessäpäin. Ehkä olisi syytä ollut, että meillä olisi jonkinlainen käsitys ollut jo tässä, mutta ja sen, se on kuitenkin se systeemi, jolla me voidaan sitten jossain vaiheessa pystyä vaikuttamaan näihin Oulun niin kuin, talousarvion ja talouden suuntaviivoihin ja velkakierteen katkaisemiseen ja ennen kaikkea talouden tasapainottamiseen. Toiminta, sen pitää olla laadukasta, se ei saa kärsiä sitä. Kuntasopimus, sen mahdollisuus talouden niin kuin tasapainottamiseen, se on nyt meidän suuri ensimmäinen tehtävä heti, kun kevät koittaa. Ajattelin lyhykäisesti, että en tässä ota varsinaisen vaan budjetin kohtiin nyt esityksiä, koska tässä hallituksen budjettiriihessä saatiin nämä isot asiat niin kuin hienosti sovittua, mutta esitän lyhykästi tällaisen toivomusponnen, eli arvioidaan vuosittain kuntaliitoksen vaikutuksia toimintaympäristön, talouden, henkilöstön ja toiminnan näkökulmista. Arvioinnin tulee olla läpinäkyvää ja siitä tiedotetaan kuntalaisille kattavasti. Johanna Piritta Huovinen kannattaa tätä. Kiitos. Kiitoksia. Ja sitten on vuorossa valtuutettu Pekka Simonen. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, muut läsnäolijat ja myös te aktiiviset netissä katsojat. Ennen kuin menen omiin esityksiin, niin ihan muutama sana jo hallituksen käsittelemistä asioista. Ensinnäkin haluan erityiset kiitokset lausua näistä ennaltaehkäisevään asioihin liittyvistä päätöksistä, eli Oulun lisäasia ja ennaltaehkäisevä perhetyöasia. Ne oli kyllä todella iso ponnistus, että saitte ryhmien kesken hallituksessa yhteisen näkemyksen. Vaikka ne ei täysin oman henkilökohtaisen esityksen mukaan mennytkään, niin suunta on ehdottomasti oikea. Sitten myös korvensuora asia eteni. Tosin itse jäin hivenen ihmettelemään, että jos ryhmät on yksimielisesti sitä mieltä, että tämä investointi pitää kiireesti tehdä, niin miksi sinne ei saman tien myös lisätty niitä investointirahoja, vaan lisättiin pelkästään suunnittelumäärärahaa. Toinen ihmettelyn aihe, mitä liputin jo hallituskäsittelyssä, oli tämä liikelaitosten hinnan korotuksiin liittyen Oulun serviisille. Olemme nyt antamassa luvan korottaa hintoja 5%. Jotenkin minusta se, kun saman aikaan yhteisesti ollaan sitä mieltä, että kaikkia toimintoja meidän tulisi tehostaa, niin tuntuu erikoiselta, jos meillä inflaatio on suuruusluokkaa 2,5% ja palkat nousee alle 2%, niin sitten kuitenkin tukipalveluiden hintoja voidaan nostaa 5%. Tämähän heijastuu suoraan meidän oman tuotannon tehokkuuteen ja kilpailukykyyn. Että en lähde enää täällä esittämään siihen mitään, koska se on hallitusryhmien kesken käsitelty ja ei saanut tuulta purjeisiin, mutta ihmettelen edelleen. Mutta sitten omiin esityksiin. Ensimmäinen esitys koskee tätä avoterveydenhuollon palveluiden tulevaisuutta. Esitän, että kaupunginhallituksen 4.12.2012 muuttama kohta sivulla 46 korvataan seuraavalla tekstillä. Avoterveydenhuollon palveluiden kilpailuttaminen tehdään vuoden 2013 alussa sosiaali- ja terveyslautakunnan 14.6.2012 käsittelemän hyvinvointipalvelujen toiminnan ja talouden kehittämisohjelman mukaisena
siten, että toiminta voi käynnistyä 1.8.2013. Perusteluita. Kilpailuttaminen on valmisteltu hyvinvointipalveluissa asianmukaisesti tilaajan ja oman tuotannon yhteistyönä, ja hyvinvointilautakunta vaati yksimielisesti, että ohjelma huomioidaan talousarvion 2013 ja suunnitelman 2014-2015 valmistelussa. Nykyiset SEPän terveyspalvelut ovat oman tuotannon palveluihin verrattuna merkittävästi edullisempia, esimerkiksi kuluneena vuonna yli 1 000 000 euroa. Asiakastyytyväisyys on paras ja myös terveysaseman asiakkaiden erikoissairaanhoidon kustannukset ovat ylivoimaisesti edullisimmat. Kaupungin omalla tuotannolla ei ole riittäviä resursseja korvaavaan toimintaan ja jonotusajat ovat jo tällä hetkellä kohtuuttoman pitkiä. Suunniteltu kilpailuttaminen on Uuden Oulun yhdistymissopimuksen mukainen toimintamalli ja tukee kuntalaislähtöisyyttä, valinnanvapautta sekä palvelukokonaisuuksia ja kokonaisvaltaista hoitoa. Sitten Tuija Pohjolalle täytyy kommentoida henkilökohtaisesti tähän puheenvuoron, että ymmärtääkseni yksikään ryhmä tai kukaan valtuutettu ei ole millään tavalla estämässä tai eri mieltä, etteikö meidän omaa tuotantoa tulisi kehittää. Ja siihen kyllä meidän täytyy yhdessä satsata. Mutta tämä, mitä meillä on nyt ollut tämä kuluneena vuosina SEPän toiminta, niin minusta se on nimenomaan antamassa meille niitä ideoita ja virikkeitä, eikä ollenkaan poissulkemassa tätä. Minusta tämä on niin kuin turhaa vastakkainasettelua. Tätä esitystä tulee kannattamaan Tomi Kaisma. Sitten toinen esitys, talousarviokirjaa sivulle 80, Laivakankaan, eli Jäälin urheilualue ja huoltorakennusinvestointi. Talousarvioesitys vuodelle 2013 ei sisällä investointimäärärahoja Jäälin Laivakankaan urheilualueen rakentamiseksi. Hanke on alueellisesti erittäin merkittävä, sillä useat urheiluseurat ja alueen koulut ovat jo pitkään kärsineet heikkokuntoisista ja puutteellisista harjoitusolosuhteista. Urheilualue olisi jo rakenteilla ilman hankkeen rakennustöiden kilpailutuksesta syntynyttä kiistaa. Hanke sisältyy Kiimingin kunnan hyväksymään hankesuunnitelmaan ja vuoden 2012 talousarvioon. Se on saanut OKM:n liikuntapaikkojen perustamishankkeiden avustukset yhteensä 650 000 euroa. Markkinatuomioistuimen päätös pakotti kuitenkin järjestämään urheilukentän rakennustöiden kilpailutuksen uudelleen. Jos Jäälin urheilualuetta ei oteta Oulun budjettiin vuodelle 2013, töitä ei voida aloittaa ja saadut OKM:n rakentamisavustukset voidaan menettää. Liikuntaneuvosto voi siirtää rahoitusta ainoastaan hyvin perustellusta syystä. OKM:n rahoitussuunnitelmassa on varattu 420 000 euroa kentän rakentamista varten ja 230 000 huoltorakennukselle. Koillis-Oulun yleisurheilijoiden ja jalkapalloilijoiden harjoituspaikat ovat vanhentuneita ja osa suorastaan terveydelle vaarallisia. Valtion liikuntaneuvosto on jo myöntäessään avustuksen katsonut Koillis-Oulun puutteellisten liikuntapaikkojen edellyttävän KO-alueen rakentamista pikaisesti. Jäälin vanhan urheilualueen kaavoittaminen on hyväksytty Kiimingin kunnan kaavoitusohjelmassa 2011-2015 ja kaavoituskatsauksesta 2012-2013. Mikäli ohjelmassa mukana oleva kaavahanke estyy, menetetään kaavoituksen mahdollistaman alueen kehittämisen ja rakentamisen tuoma hyöty Oululle lähivuosina. Esitän, että Laivakankaan liikunta-alueen rakentaminen toteutetaan vuosien 2013 ja 2014 aikana Kiimingin kunnanvaltuuston päättämässä laajuudessa. Ja vaikutukset investointimenoina vuodelle 2013 1,52 miljoonaa ja investointitulo 490 000 euroa. Ja taloussuunnitelmaan 2014 investointimeno 1,068 miljoonaa ja investointitulo 160 000 euroa. Sitten valtuutettu Outi Ervasti joutui poistumaan, niin esitän hänen puolestaan vielä kolmannen muutosesityksen. Tämä koskee Ice Hearts
toimintaa Oulun kaupungissa. IceHearts-toiminta on pojille suunnattua ennaltaehkäisevää lastensuojelutyötä, jota tehdään joukkueurheilun avulla koulussa ja vapaa-ajalla. IceHearts-ryhmiä toimii muun muassa Helsingissä, Vantaalla, Ulvilassa, Lahdessa ja Seinäjoella. Oulussa IceHearts-toiminta voidaan aloittaa Kaakonpojan päiväkodissa ja Kaakkurin koulussa tai muussa riittävän isossa toimintayksikössä. Joukkueeseen valitaan kunnan sosiaalitoimen ja koulun henkilöstön avulla lasten ydinryhmä 6-vuotiaina, ehkä noin 10 lasta. Joukkue täydentyy siten, että maksimimäärä on 20-25 lasta. Nuoria tuetaan kokonaisvaltaisesti 12 vuoden ajan. Yhden IceHearts-ryhmän toimintakulut ovat noin 50 000 euroa vuodessa, ja sillä katetaan 15-25 lapsen ryhmätoiminta. Ja tämä muutosesitys on sivulle 59. Ja minusta tässä on nyt kyse juuri näistä pienistä ennaltaehkäisiviltä toimilla, millä me voidaan huomattavasti saada säästöjä aikaan täällä lastensuojelupuolella. Kiitoksia.